Oikein hyvää sunnuntai-iltapäivää jokaiselle ja tervetuloa tähän meidän iltapäivätilaisuuteemme. Niin sinä siellä vastaanottimesi ääressä kuin te jokainen täällä salissa. Mä kerron hiukan tästä kokouksesta. Meillä on täällä ihan kivasti musiikkia. Eila on luonut laulaa ja me voidaan laulaa yhdessä ja kaikkikin yhdessä ja tämmöistä ihan mukavaa ja sitten todistuspuheenvuoro. Mä just kattelin, että missä on se henkilö, joka lupasi tänään todistaa. Hyvä. Eila aloitti. Joo, enpä vieläkään. Mä otan noi ilmoitusasiat ensin. Ja huuelkaa, jos mulla unohtuu jotain. Ensi viikolla. Maanantaina ei mitään ole seurakunnassa. Tiistaina on sitten tiistaista perjantaihin saakka, joka päivä on rukous tunti kello 12.13. Ja tiistaina alkaa myöskin kello 18 elämän eväät muistaakseni. Keskiviikkona ei ollut mitään. Eikä torstainakaan. Mutta perjantaina on sitten gospelkuppila on tuolla kaupungin nuorisotilassa. Ja sunnuntaina on sitten rukoushetki ennen päivätilaisuutta ja sitten kello 11 on ehtoollisjuhla. Ja kello 18 on sitten evankeliumi kaikille lähetysilta. Siellä on Niklas Ljungman, Toma Flyktig ja musiikissa sitten Tamara Lind. Siellä on lähetyskahvio Pakistanin hyväksi ja evankeliumi kaikille ry järjestää tämän tilaisuuden. Eila laulu, ihanan laulun, jossa kysyttiin, että ootko valmis, ystävä, kun Jeesus tulee hakemaan. Mutta mä luen teille psalmista. Mulla ei ole tähän laulun aiheeseen liittyvää sanottavaa, mutta mä luen teille psalmi 8, joka kertoo Luojan suurista teoista. Ja sinänsä, jos ajattelette, niin sehän on Luojan suuri teko, että hän on antanut poikansa Jeesuksen Kristuksen meidän hyväksi. Musiikin johtajalle. Viininkorjuun laulu. Daavidin psalmi. Herra, meidän Herramme, kuinka mahtava onkaan sinun nimesi kaikkialla maan päällä. Sinun, joka olet asettanut kunniasi yli taivaiden. Lasten ja imeväisten suun kautta sinä ilmaiset voimasi vastustajiesi tähden. Vaientaaksesi vihollisen ja kostonhimoisen. Kun katselen sinun taivastasi, sormiesi tekoa, kuuta ja tähtiä, jotka sinä olet asettanut paikoilleen. Niin mikä on ihminen, että sinä häntä muistat, tai ihmislapsi, että pidät hänestä huolen? Sinä teit hänestä lähes jumalolennon, seppelöit hänet kunnialla ja kirkkaudella. Sinä panit hänet hallitsemaan kättesi tekoja, asetit kaiken hänen jalkojensa alle. Lampaat ja karjan, ne kaikki, niin myös villieläimet. Taivaan linnut ja meren kalat ja kaikki, jotka merten polkuja kulkevat. Herra, meidän Herramme, kuinka mahtava onkaan sinun nimesi kaikkialla maan päällä. Kuinka mahtava onkaan Jumala, hänen tekonsa. Kuinka me saadaan kiittää niin paljosta, että tuntuu, että ei järkikään oikein ymmärrä edes niitä asioita. Se täytyy sydämellä tuntea. Rukoillaanko yhdessä? Kiitos, rakas taivaallinen Isä, siitä, että me saadaan olla yhdessä Jeesuksen nimessä koolla. Herra, kiitos siitä, että me saadaan kokoontua vapaasti ja saamme ylistää ja palvoa sinua, Herra. Meillä on sinun sanasi, jota me saadaan lukea. Herra, ammentaa sieltä eväitä arkipäivän keskelle, sinne arkeen, missä itse kukanenkin olemme. Herra, kiitos siitä, että sä oot rakastanut meitä niin valtavasti. Sä oot antanut oman poikasi Jeesuksen Kristuksen meidän edestä. Kiitos, Jeesus, siitä, että me saamme pyytää, että sinä Pyhä Henkesi kautta tänäänkin olet tässä meidän kanssamme, meidän mukanamme, niin kuin oletkin, samasi mukaan.
Sä olet meidän kanssa joka päivä, aina maailman loppuun saakka. Herra, kiitos siitä, että me saadaan luottaa ja turvata sinun sanasi. Siunaa, Herra, tämä iltapäivähetki. Siunaa jokaista kuulijaa. Siunaa jokaista meitä. Isä Jeesuksen nimessä. Aamen. Minä ajattelin, että me laulettaisiin seuraavaksi yhdessä. Kaivakaas hengellisestä laulukirjasta semmoinen laulu kuin 4-3-5. Siunattu varmuus Jeesus on mun. Ihana laulaa yhdessä. Seuraavaksi me lauletaan Eilon kanssa kaksi laulua ja sitten on todistuksen vuoro. Ja tänään meille todistuksen antaa Sari Matson. Sieluni janoaa Jumalaa,
on sen verran tuttu laulu, että tulkaa mukaan. Tämä on Hen kerran lausui Jeesus tulta, olen tullut heittämään. Pannaan vähän täällä vauhtia tähän elämään. Kerran lausui Jeesus tulta, olen tullut heittämään. Ja kuinka toivonkaan sen syttyvän jo päällä maan. Toivoton ihminen, kun näkee tulen sen. Sitten on Sarin todistusvuoro ja katsotaan sitten mitä jatkossa. No niin, terve rauhaa jokaiselle. Aina tää vaan jännittää ihan yhtä paljon kun tänne tulee. Mä haluan kertoa mun elämästäni ja siitä, että milloin Jumala on niin auttanut tässä maallisessa vaelluksessa. Et ensiksi niin lapsuus on ollut semmoinen hyvin vaiherikas, milloin on niin pitänyt vähän niistä vanhemmista ihmisistä pitää huolta ja katsoa heidän perään ja antaa semmoista vastuuta, mikä ei niin lapsille kuulu. Ja sitten on pitänyt vähän niin kuin valehdellakin asioista, ensiksi tietysti toisten puolesta, mutta sitten myöhemmin niin kuin tuli valehdeltua myös niin kuin omistakin asioista. Se tuntui niin normaalilta. Ja niin kuin arvata saattaa, niin tämä kaltainen elämäni, se jättää ihmiseen semmoisia omia jälkiä. Tulee tiedostettuja ja tiedostamattomia toimintatapoja ja ne ei ole aina niin kuin hyväksi ihmisellä, vaan ne rajoittaa elämää aika paljonkin. 2 vuotta sitten mun isä sairastui vakavasti parantumattomaan syöpään ja se oli semmoista niin kuin anteeksiannon ja armon aikaa puolin ja toisin. Sain olla hänen omahoitajansa ja siinä kerittiin moneen otteeseen käymään kaikki vaiheet läpitte ja tuli puhuttu ja hän sai todella huomattua sen, että hän on anteeksi saanut sekä sukulaisilta, mutta myös niin kuin Jumalalta. Ja se on ihan mahtava asia, että
Vaikka meidän elämä olisi ollut mitä vaan, mutta kun me vilpittömästi käännytään Jumalan puoleen ja pyydetään sitä anteeksi, mitä ollaan tehty, niin se on niin mahtavaa, kun Jumala antaa todella ne asiat anteeksi. Ihmiset ollaan kyllä monesti niin kuin anteeksi antamattomampia. Mutta meillä pitää myös olla se tahto ottaa se Jumalan armo ja anteeksianto vastaan. Muuten sillä ei ole mitään merkitystä. Ja on yksi ainoa uhri. Meidän ei kenenkään enää tarvitse kantaa niitä vanhoja taakkoja ja kärsimyksiä ja olla uhreja edelleen, vaan yksi uhri riittää. Ja tämä uhri on Jeesus Kristus. Hän totisesti kuoli meidän jokaisen syntien tähden. Hän sovitti meidän jokaisen synnit ja nousi kuolleista ja astui ylös taivaisiin, jotta meillä jokaiselle se anteeksianto on mahdollista. Ja silloin 2 vuotta sitten alkoi tämä mun parantumisprosessi. Ja nyt tänä kesänä mä oon saanut kokea Jumalalta sitä ihmeellistä armoa ja semmoista vapautusta. Ja sitä, että mä oon päässyt niin kun suorittamisesta irti. Et mun ei tarvii olla aina se ensimmäinen, joka on juoksemassa joka paikkaa, tehdä kaikkia asioita loppuun asti, jos ei joku muu ole niitä tehnyt. Vaan ihan oikeasti, mäkin saan olla ihminen ja jokaisella on ne tietyt voimavarat. Ja kiitos Jumalalle siitä, että hän tietää meidän voimavarat ja antaa niitä lisää, kun me niitä häneltä pyydetään. Mutta hän ei ole luonut meitä koneiksi, vaan ihan ihmisiksi. Ja sen tähden me ollaan täydellisesti riippuvaisia Jumalasta. On asioita, mitä en edelleenkään voi, vaikka olen tämän vapautuksen saanut. En osaa laulaa kauniisti. Enkä osaa aina pyörittää moppiakaan oikeinpäin. Ja joskus voi olla hamekin ihan väärän mittainen ja kaikki muuta tämmöisiä ihmissilmin katsottavia asioita. Mut kunnia Jumalalle siitä, että ne on ihmisten mielipiteitä ja meidän ei tarvitse jäädä harmittelemaan sitä, että mitä joku meille on sanonut tai se, mikä meistä tuntuu hyvältä ja ei tehdä omaa tuntoamme vastaan, niin silloin me ollaan ihan oikeilla vesillä ja kyllä Jumala sitten alkaa puhumaan niistä asioista, mitkä oikeasti on pois laitettavia. Ja nyt tahdonkin rohkaista, että älkää kukaan teistä murehtiko niitä omia heikkouksianne ja virheitänne ja sitä, että mitä te voisitte tehdä paremmin. Äläkä vertaa ihmisiä tai itseäsi muihin ihmisiin, äläkä ainakaan uskoviin, koska yksi ainoa oli täydellinen, Jeesus Kristus. Ja hän saa olla meidän esikuvamme, niin silloin ollaan oikealla jäljellä ja seurataan oikeaa esimerkkiä. Eikä Jumala ole ainoastaan vaan niiden joukossa, jotka meidän mielestä näyttää, että ne on nyt jossain sisäpiirissä, vaan Jumala on kaikkien ihmisten joukossa. Hän kuulee kaikkien ihmisien rukouksen. Ja hän tietää kaikkien ihmisen salaisimmatkin heikkoudet ja ajatukset, että niitä ei kukaan voi peitellä, vaikka ihmisiltä me voitaisiin peitellä mitä vaan. Ja Jeesus hän sanoi fariseuksillekin, että Matteus 23:26, siellä puhdista ensin maljan sisäpuoli, jotta sen ulkopuolikin puhdistuisi. Se kertoo jo niin paljon, että jokaisen on ihan viisasta katsoa ensin peiliin ennen kuin menee sanomaan kaverille jotain, että voisitko tehdä toisin. Nyt mä tahdon toivottaa teille jokaiselle runsasta siunausta ja hyvää parantumisprosessia. Jokaisella se on jossain vaiheessa
Jokaisella on menneisyys, jokaista on jossain kohtaa lyöty ja haavoitettu. Jumala siunaa sen parantumisprosessin ja antaa siihen voimaa. Ja jonain päivänä saat iloita ja riemuita siitä, että olet täysin parannettu. Ylistys ja kunnia Jumalalle. Siunausta jokaiselle. Kiitos, Sari. Ja niin kuin sanoit, Sari sanoi, että meistä ei täällä tule täydellisiä. Ei todellakaan, mutta Jeesuksessa, Kristuksessa me saadaan olla täydellisiä. Jumala katsoo meitä Jeesuksen läpi. Ja me ollaan täydellisiä hänen edessään. Hänen rakkaitaan. Mutta lauletaan yhteislaulu. Laulu numero 346. Kas lähde kirkas ja pohjaton, korvessa kuuluvilleen. Kas lähde kirkas
Ja sitten mä luovutankin tämän jatkon tästä Eilalle. Eila on luvannut laulaa ja sitten hänellä on puheenvuoroja. Katsotaan sen jälkeen sitten jatkossa. Otetaan nyt ensimmäisenä kumminkin Laura. Vähän rohkeampi olo, kun tuota saa vähän käynnistellä tätä asiaa. Rauhaa kaikille tasapuolisesti. Tässä on vähän lähellä. Siksi tuo laulu, kun minulla on nyt tämmöinen pyhän hengen ajatus mielessä ja minä en ole todellakaan mikään puhuja. Mä yleensä juttelen. Se on minun semmoinen oma juttu. Eli tämä minun juttu alkaa tämmöisestä kohdasta Raamatussa, kun etkö tiedä,
etkä ole kuullut. Eikä Jesajassa 40, ihan siellä lopussa. Herra on iankaikkinen Jumala, joka on luonut taivaan ääret. Ei hän väsy eikä nähny, hänen ymmärryksensä on tutkimatta. Hän antaa väsyneelle väkeä ja voimattomalle voimaa yltä kylliin. Nuorukaiset väsyvät ja nääntyvät, nuoret miehet kompastuvat ja kaatuvat. Mutta ne, jotka Herraa odottavat, saavat uuden voiman. He kohottavat siipensä kuin kotkat. He juoksevat eivätkä näänny, he vaeltavat eivätkä väsy. Ja tämmöinen asia mun rupesi tuossa muutama päivä, viikko jo pyörinyt mun päässä. Ja mulla on hieno lunkkilappu täällä. Että mulla on sellainen hyvä dementia, mä saatan unohtaa yhtäkkiä kaikki, mitä mun piti tehdä. Mutta lähdetäänpä tästä juoksemisesta ja nääntymisestä ja väsymisestä nyt liikkeelle. Mä justiin sanoin tuossa penkissä, kun oltiin tulossa tänne eteen, että olo on niin kuin sataseen pikajuoksuun lähdössä telineestä kohtaamatta. Olen joskus juossut kilpaa, mutta siitä on pikkusen aikaa kumminkin. Muutama vuosi. Eli joskus 10 vuodesta tuonne lähemmäs 18-vuotiaaksi, niin juoksin ihan kilpaa. Ja minä inhosin niitä lähtötelineitä. Mutta nyt ei ole siitä kysymys, vaan siitä, että tässä puhutaan väsymisestä ja nääntymisestä. Ja minusta jotenkin tuntuu tänä aikana ja tänä päivänä, että tämä aika, varsinkin nyt tämä niin sanottu nykyaika, niin tämä aika väsyttää itse kuitenkin henkisesti ja hengellisesti ja myöskin ruumiillisesti. Ainakin itsestä tuntuu siltä, vaikka nyt ei ole työelämässä mukana, eikä sillä tavalla nyt oikein mihinään muuallakaan ole sellainen pakkopulla olla, niin on koko ajan sellainen kuva väsymys. Ja se on jotenkin sellainen, että ei aina tiedä, miksi väsyttää. Mutta mä näin uskoisin, että tämä aikakausi, mitä me nyt eletään, niin on vähän tämmöinen väsyttävä ja näännyttäväkin. Ja me uskonopina ainakin tietää se, mitä kohti me ollaan menossa. Tai en ole tästä paremmaksi varmaan muuttu. Ja mä tuossa ajattelin, että vaikka meillä on niin kuinka paljon sellaisia koneita ja laitteita, jotka jo helpottaa meidän elämää, on autot, millä kuljetaan ennen käveltiin, mentiin polkupyörällä, ja jos se huomisti hevosin, niin se oli hyvä. Ja jos jollakin oli auto, niin se oli rikas. Ja se, että silloin kumminkin niin kaikki tehtiin käsiin, hoidettiin eläimet ja lapset ja talous ja kaikki meni. Työt tehtiin hyvin pitkälle ilman koneita. Mutta ihmiset jaksoi kumminkin. Ja mulla oli jotenkin sellainen hassu mielikuva ja muistokin siitä, että vaikka kuinka oli monessa perheessä paljon lapsia ja paljon töitä, niin kerettiin käydä vielä kylässäkin. Eikä tarvinnut etukäteen ilmoittaa, että saadaanko tulla. Jos oli luuta pantu oven eteen, niin tiettiin, että ketään ei ole kotona. Se oli niinku semmoinen, kun ei silloin ollut edes puhelimia mukaan. Ja minä olin se puhelin niin sanotusti kerta, että meillä oli puhelin ja minun piti juosta ympäri kyliä aina viemässä viestiä, että nyt se soittaa sulle sitten silloin ja tuu meille sitten vastaamaan siihen puhelimeen. Eli tällä lailla toimi silloin netti. Minä olin se juoksutyttö ja sieltä se lähti se juokseminen, että juoksi ympäri kyliä monta kilometrin tolokulla jonnekin perukkaan sille, että tuohan meille keskiviikkona kello 6 soittaa sulle. Miksi meitä sitten niin kauheasti väsyttää ja uuvuttaa? Mä ajattelin tuo laulu tuossa, että kaivataanko me vielä sitä hengen koskaan? Onko se vielä tämän päivän semmoinen meidän yksi rukous? Anna tänä päivänä se pyhän hengen kosketus. Se voisi olla yksi avain siihen, että meillä on sitä virtaa. Kerta kuitenkin Jumala on luvannut sen meille. Herra on luvannut sanansa, että kaikille se tulee se voima. Mä en ole kirjoittanut sitä Raamatun paikkaa tähän ylös, mutta siellähän sanotaan, että me saamme voiman olla Jumalan lapsi. Ja siellä piilee yksi semmoinen avain tähän asiaan, että kun me saadaan pyhä henki, me saadaan voima. Me saadaan puolustaja. Ja minusta se on niin kuin mahtavaa ajatella, että mun ei tarvitse aina olla niin kuin sillä
puolustautumassa kaikkeen, vaan pyhä henki minussa puolustaa minun henkeäni ja minua itseäänkin. Jumala pysyy koko ajan tasalla näissäkin asioissa. No mikäs muu sitten taakottaa meitä? Tämmöinen on Luukkaan 21 ja 34, joka mulle tuli mieleen. Mä oon tämmöisiä pieniä Raamatun kohtia ripotellut tänne. Luukas 21 ja 34. Mutta pitäkää vaari itsestänne, ettei teidän sydämienne raskauta päihtymys ja juoppous eikä elatuksen murheet, niin että se päivä yllättää teidät äkkiarvaamatta. Ja mä nyt näihin muihin puutun, tätä elatusten murheet, mä rupesin miettiä sitä. Tuossa just oli puhetta, että kun toripäivät on näin aina loppukuusta ja sitten monelle se on se loppukuus, että rahapussi aika tyhjä. Eli se elatuksen murhe on yksi semmoinen, mitä itsekin niin miettii monesti ja laskeskelee niitä olemattomia rahoja ja tulee siihen tulokseen, että ei nää vaan riitä. Entäs sitten, luotanko minä Jumalaan? Luotanko minä Herran apuun justiin sillä hetkellä? Ei monesti se unohtu. Monesti se unohtuu. Ettei tulisi niitä elatuksen murheita, niin mä uskoisin, että se luottamus on taas tässäkin se avain ja se pyhän hengen voima, mikä meidän sisällä on. Että kun Herra on sanassaan sanonut näin, niin se on siinä ja piste. Näin minä ainakin uskon, vaikka se ei sitten aina näe. Minä unohan sen kumminkin, mutta kyllä on ollut monen kertaa niin näitä asioita käyty läpi ja huomattu kuitenkin se Jumalan apu niissä arjen tilanteissa. Eli meille on sitten yhtäkkiä tullutkin, kun mä oon hohoillut siellä, kun lapset oli vielä pieniä, että kun ei meillä oikein ole mitään aamupalaksi, eikä meillä ole mitään päivällä. Että mitähän mä noille lapsille nyt tarjoisin, että kauppaa oli silloin 40 kilometriä matkaa. Ja mä ajattelin, että jos mä ajan sinne kauppaan, niin mulla ei sitten enää riitä polttoaineen sieltä pois, kun he rahaa tankata. Ja siinä vaiheessa mä tietysti sitten tuskailin sitä asiaa ja sitten alkoi puhelin soida yhtäkkiä vaan. Ja sitten soitti yksi, että haluatteko leipää, toinen soittaa, että tarvitsetteko maitoa, kolmas soittaa, että tarvitsetteko kauppajuttuja, että hän tuo. Ja ne vaan toi sieltä päälle 40 kilometrin päästä meille sinne maalle. Niin paljon ruokaa, että varitti sitä retkikkoa. Eikä siinä sen näki sen Jumalan huolenpidon. Justiin sillä hetkellä, kun minusta tuntui siltä, että ei tästä tule mitään. Ja nyt varsinkin me eletään taas semmoista aikaa, kun me nyt kuullaan näitä uutisia, että kaikki hinnat nousee. Kaikki nousee ja meidän tulot ei välttämättä nouse aika paljon. Niin entäs sitten? Mitäs me sitten tehdään? Hinnat nousee. Sähkönkulutusta nyt joululetaan säännöstellä, kun pelotellaan, että nyt loppuu kaikki kertalaakista ja nyt sitten tulee nälähätä ja piste. Muistetaanko me siinä tilanteessa Jumalan mahtava voima? Muistetaanko me se justiin silloin, katsotaan niitä laskuja? Sähkölaskua, se on arvotus, mitä sieltä tulee, seuraava sähkölasku. Vai luotanko minä siihen, että Herra on taas ajantasa? Eli meillä on kuitenkin se turva, mistä monesti Raamatussa puhutaan. Turva hänen kanssaan. Ja kyllä me varmaan huolehditaan monet niin kuin meidän lasten tulevaisuudesta, lähimmäisten asioista, jotka meidän lähellä on. Mutta eikö siellä kuitenkin Raamatussa sanota vähän siihenkin tyyliin, että pelastut sinä ja sinun perhekuntasi. Niin mä lasken tämän vähän niin kuin sen huolenpidonkin siihen samaan asiaan, että kun minä luotan tässäkin asiassa Jumalaan, niin Herra pitää myös huolen minun läheisistä ja lapsista ja ketä siihen kuuluu siihen minun ympäristöön. Ei mun ei tarvitse miettiä hirveästi sitten sitä asiaa. Ja mitä täällä Raamatussa sitten seuraavaksi sanotaan? Ensimmäinen Pietarin kirja ja siinä on 5. luku ja 7. jae. Ensi 1, Pietari, 5 ja 7. Ja tämä on mun mielestä niin kuin se paras, mitä minä olen monta kertaa ajatellut. Ja heittäkää kaikki murheen hänen päällensä, sillä hän pitää teistä huolen.
Tämä on niin semmoinen yksi mun mielipaikka Raamatussa. Tätä voisi niin oikeastaan joka päivä lukea itsellensä niin siitä todistukseksi ja muistutukseksi, että Jumala pitää meistä huolta. Että ei unohdu. Meillä on tämä rajallinen tämä tietokone täällä ja se unohtuu siinä kaiken keskellä. Heittäkää pois kaikki murheet. Siis kaikki. Ei jätetä jotakin sinne jonnekin tuonne, että jos kuitenkin niin mä huolehtisin nyt tämän asian ja Jumala huolehtii tuon asian, mutta eikö kaikki. Ihan kaikki. Nekin asiat, jotka tuntuu ihan toivottavalle. Ja vähän semmoiselle, että no, selviäköhän se Jumala katsoista. Mua joskus niin huvittaa se, että mikälaiseen muottiin minäkin Jumala monta kertaa ja Jeesuksen pistää. Se voi olla hyvin pieni karsina. Ja sitten mä ajattelin, että voi ei. Mutta Jumala on ääretön. Ja hänen voimansa on ääretön. Ja hänen apunsa meillä on ääretön. Eli meillä on niin mahtava apu jo tässä, kun ajatellaan, että heitetään kaikki murheet. Myös Jeesuksen päälle. Jeesus apui myös senkin tähden, meidän murheiden tähden ja meidän syntien tähden. Ja meillä on semmoinen auttaja ja tuki ympärillä ja sitten otetaan vielä taas tämä pyhä henki siihen mukaan, joka puolustaa meitä myös kaikilta täältä pahalta ja niitä huonolta ajatuksilta, niin ei tarvitse olla yksin. Ja itselle se on ollut sellainen lohtu se ajatus kaiken keskellä, niin sanotun suurperheen äitinä, kun kaikki sanotaan, kun on 6 lasta, niin on suurperhe, mä sitten en ole vaan huomannut vielä sitä asiaa. Että sen kaiken keskellä. Siis kaiken sen keskellä Herra on valtava. Herra on uskollinen. Hänen yksi nimensäkin on uskollinen. Ei hän jätä. Ei kerta kaikkiaan, jos me luotamme hänen, niin ei hän jätä sinne jonnekin ja sanota, no tästä eteenpäin sitten saa pärjätä itse. Ja silloin kun me uskotaan tämmöiseen asiaan, niin me pystytään niin sanotusti juoksemaan kestävinä. Ehkä nyt ei puhuta oikeasta juoksemisesta, vaan semmoista hengellisestä eteenpäin menemisestä, että me jaksetaan, luotetaan, uskotaan koko ajan siihen, mitä Raamattu sanoo. Kerta, minun mielestä tämä on niin kuin totta. En mä ole tullut muuhun tulokseen. Mä olen muutaman kerran lukenut läpi, kyllä mun pakko uskoa, että se on totta. Eikä se ole pakko, vaan se on ihan vapaaehtoista. Ja sitten, seuraava kohta, minkä mä astin tähän, nappasin Raamatusta, niin on hebrealaiskirja ja 12 luku ja ensimmäinen jae. Eli hebrealaiskirja 12 ja 1. Sen tähden, kun meillä on näin suuri pilvi todistajia ympärillemme, pankaa mekin pois kaikki, mikä painaa. Ja synti, joka niin helposti meidät kietoo, ja juoskaamme kestävinä edessämme olevassa kilpailussa. Eikö aika mahtavaa? Tämä on minusta semmoinen taas, joka vie minut sen juoksukentälle. Siellä vaan voittaa yksi. Se on siitä huono peli, että siellä voittaa vain yksi. Se saa kaiken kunnia ja kaiken kiitoksia. Ne muut vähän niin kuin unohtuu, jotka oli siinä samassa kilpailussa. Ajatellaan maratonia, kun ne juoksee päälle 40 kilometriä. Yksi voittaa ja sitten kaikki unohtuu muut, että nekin juoksee. Ei ne saa palautua. Mutta tässä kilpailussa. Ja kaikki saadaan palkittua. Ja se mun mielestä on niinku se ihana asia, että kaikki saa sen palkinnon, kun me päästään perille. Kaikille annetaan se kruunu, ainakin siellä on oottamassa ja se kaikki hyvä. Se on sellainen palkinto, jonka meillä täytyisi tavallaan olla koko ajan niin näkynä silmien edessä. Mutta mistä muusta tässä tämä alussa luin tässä Jesajaan 40, mistä muusta tässä puhuttiin kuin juoksemisesta ja nääntymisestä ja vaeltamisesta ja väsymisestä. Tässä puhutaan sitten lentämisestä. Ja nyt mennään sille alueelle, mitä me ei kyllä varmaan osata tehdä. Minä ainakaan vielä oppinut lentää. Muutaman kerran lentänyt kyllä nurin, mutta se ei ole vielä hirveän pitkälle mua vienyt. Mutta kun täällä sanotaan, että ne, jotka Herraa odottavat, saavat uuden voiman. He kohottavat siitensä kuin kotkat. He juoksevat eivätkä näänny. He vaeltavat eivätkä väsy.
Ehkä me nostetaan lentoon nyt sitten seuraavaksi. Ja minusta tämä on kaikista kivoin asia, että vähän kuuntelen nyt kotkista. Mä tykkään linnuista ja eläimistä. Onko sinä koskaan miettinyt, miten kaikista suurin siipien väli on kotkalla? Miten iso se voi olla se suurin väli? Se on joku löydetty lintu, jolla on 2 metriä ja 20 senttiä. Ehkä se on pikkusen leveämpi se väli kuin minä. Ne on mahtavat siivet. Ja kun täällä puhutaan myös toisessa kohtaan, eli tämä on nyt psalmi 103 ja luku 5. Eli psalmi 103 ja 5. Joka sinun alajamisesi tyydyttää hyvyydellään niin, että sinun nuoruutesi uudistuu kuin kotkan. Ja nyt mennään sinne lintumaailmaan. Kotka on semmoinen lintu, niin kuin moni muukin lintu, että sillä tippuu hömmeniä niin kuin vähän silloin tällöin melkein jatkuvasti. Sieltä aina joku tipahtaa, suluka tai höyhen tai vähän isompi semmoinen pyrstösulu. Siis koko ajan uudistuu. Ja nyt mennään siihen, että entäs me? Ne on tänne yhteen kohtaan kirjoittanut, että tuuli ja kotka, pyhä henki ja me. Ehkä mekin voidaan uudistua joka päivä. Ja mitä minä sen ymmärrän, niin se on justiin sitä, että me nyt annetaan niiden asioita, jotka taakottaa niitä, niin me ollaan nyt sulkia heittämässä pois. Eli se asia, joka mua painaa, minä tiputan sen pois ja toinen asia, joka on painaa, niin sekin joutaa pois. Ja minä niin kuin höyhen satoa esittelen. Mä joskus tuntuu, että niitä menee useampi kerralla, kun tulee oikein kunnon ongelma. Mutta Herra on luvannut uudistaa meitä joka päivä. Siis ihan joka päivä. Ja se minun mielestäni on sellainen niin kuin mahtava asia, että kaiken tämän hälinän, ulinan ja kaiken arjen keskellä, mitä me jokainen elentää, jokaisella meillä on oma niin sen kaiken keskellä Herra tulee meidän lähelle ja uudistaa meitä koko ajan. Jos me vaan lähdetään siihen mukaan. Siitähän se onkin, että uskallanko minä heittää ne asiat pois? Onko joku sellainen asia, jota me tavallaan niin kuin sanotaan taas lintumaailmasta, että haudon? Mä haudon sitä asiaa, vaikka sitä ei tarvitsisi hautoa, se joutaisi pois, mutta mä siitä huolimatta mä sitä pitelen vähän omana, niin kuin, jos mä en siis ties miksi. Se painaa mua, se ärsyttää mua, mutta silti mä haudon sitä. Se voi olla viha, se voi olla katkeruus, joku hankala asia, ja minä haudon sitä ja haudon sitä ja haudon sitä. No mitä siitä sitten pikkuhiljaa kuorittuu sitä mun haudutusta? Ongelmia, väsymystä ja näytä. Ja tämä on tämmöinen ympyrä sitten. Ja kun mennään nyt taas sinne kotkaan, niin voi sanoa, että haukkoja mä oon nähnyt lentävän, että harvemmin kotkia, mutta olette varmaan tietoisia siitä, miten ne lähtee nousemaan. Ilmavirta, siis lämmin ilmavirta, että ne käyttää hyväksi, ne liitää siellä oikein tyylikkäästi, ne ei sillä verrataan vaikka kanaa, joka ei osaa edes lentää, ja sitten jos yrittää, niin se räpyttelee koko ajan. Mutta ei se pääse kovin pitkälle. Mutta kotka, joka lähtee sinne lämpimiin ilmavirtoihin leijailemaan, niin meidän täytyisi olla nyt tämmöisiä pyhän hengen varassa. Lähdetään lentoon. Ja tämäkin on semmoinen näky, joka mua niin kuin rohkaisee, että minäkin osaan lentää, jos minä luotan Herran pyhän hengen. Minä osaan lentää. Minä osaan lentää niiden asioiden yli, jotka minua häirittää ja painaa ja hankaloittaa monta kertaa. Niin minä saan lentää niiden yli. Ja kotka on aika hyvä saalistamaankin sieltä. Sillä on varmaan vähän parempi näkö kuin mulla, että kun se on siellä paras kotka-juttu, joka minä olen kuullut, niin on törmännyt lentokoneeseen yli 12 kilometrin korkeudessa kotka. Siis se lentää aika ylä. Siellä kyllä happi on loppuun aika äkkiä, että kun tulla jo kylmä. Mutta siellä on ollut kotka ja se on törmännyt lentokoneeseen. Ehkä mekin jo voitaisiin nousta sinne yläilmoihin, ja kun kotka lähtee saalista tekemään, niin sehän putoaa ja kun kiinni sieltä.
Ja se lakas pienen pienen hiiri siellä maassa, niin se syöksyy sen kimppuun ja ottaa sen taas lähtee. Ja me voitaisiin itsekin tehdä näin, että kun se vihollinen tulee nyt meidän kimppuun ja rupeaa meitä ahistelemaan, niin syöksytään sen kimppuun sieltä ja sanotaan, että tähän loppu tämä peli muuten. Piste. Tässä on raja. Mä monesti sanon ihan äänenkin vihollisille, että kuule, tässä on mun plantaas. Tää et tuu. Eli tämmönen jännä asia, että puhutaan tuulesta ja kaikesta tämmöisestä, niin aina tulee pyhä henki kyllä niin ja hyvin mieleen. Ja sitten vielä yksi raamatun kohta, joka on Johanneksen evankeliumissa 3:8 jae, niin mistä täällä sanotaan? Täällä sanotaan tärkeimmin tällä lailla, Johannes 3:8. Tuuli puhaltaa missä tahtoo ja sinä kuulet sen huvina, mutta et tiedä mistä se tulee ja minne se menee, niin on myös jokaisen, joka on hengestä syntynyt. Aika mahtavaa. Saadaan lentoa ihan oikeasti, me saadaan lentää. Siis ihan oikeasti. Tämä on vasta niin kuin lohtuullinen sanoma, että me saadaan lentää. Ja lähteä sinne pyhän hengen virtoihin ja tuuliin. Ja nousta sinne, mistä me ei nähdä kaikkea niin selvästikään. Että mä sen verran kerron jostain menneisyydestä, että kun mulla oli tosi hankalia ongelmia rahojen kanssa, kun on muksut siinä ja ruokaa ei ole ja rahat loppuu. Ja minä laskeskelin yöllä sitten niitä alemattomia rahoja. Valavoja laskin, panin paperin, että tästä näin. Aina tuli, että ei, tämä menee miinuksen puolella, minä huokailen, kun sitä kesti pitkään, ja mä vaan laskeskelin aina, että ei riitä. Niin yhtenä yönä, kun mä taas sinne sitten mietiskelin sitä ja tuskaa, niin sitä asiaa ei valava, niin Jumala sanoi hyvin yksinkertaisesti, että etkö sinä luota minua? Älä laske niitä laskuja, minä vien kyllä huolen, ja se on toteutunut. Aamen. Ja vielä jos mennään siihen Kotkaan, niin tiedättekö sitä juttu, että Kotka tiputtaa pennän poikasensa pesästä. Yhden kerran se tönäsee sen sinne pois ja sitten se lähtee itse lentämään ja nappaa sen kyytiin, jos ei se osaa vielä lentää. Se nappaa sen selkään sen lapsensa siitä. Ja mites tässä nyt, kun tämä mennään hengelliseen maailmaan, niin mites tässä sittenkään? Kun minä yritän räpikkäjässä lentoon, niin entäs jos minä rupean putoamaan, niin kuka tulee apuun? Jeesus. Jeesus voisi olla nyt tämä Kotka sitten, joka ottaa minut kyytiin ja sanotaan, mennään yhdessä, lähdetään yhdessä. Ja taas lähdetään sinne Pyhän Hengen tuuliin lentelemään Herran kanssa. Ja se on semmoinen tuki ja turva, että ei varmasti tipu eikä tämä kokkaa tiputa sitä poikasta. Se tuo sen takaisin pesää ja tiputtaa seuraavaa. Kuulostaa aika julmalta, mutta niin ne oppii lentämään ja ne vaan tiputetaan sieltä. Ja mun semmoinen yksi pointti mun uskoelämässä ja kaikessa tässä on tulevaisuus. Miten mahtava tulevaisuus meillä on, kun me pidetään Herrasta. Yksi päivä tai yhden, oli ne kelloaika mikä tahansa, mutta kerran me kaikki, jotka ollaan uskossa, me lähdetään lentoon. Ja se on semmoinen hetki, että minä kyllä, mä olen monesti sanonut, että mä haluaisin vähän hitaammin sen tapahtua, että kerkiisi niin kuin nattia eli katelusta. Ja vaikka vähän heilutella niille, jotka ajattelee, että hei, että tämä oli totta, ette uskonut, tämä oli totta. Siis valtava. Me lähdetään lentoon, kun Herra tulee vastaan meitä pilviä, tuulia, me muututaan uudeksi luomukseksi ja sitten me lähdetään. Ja silloin me varmasti osataan lentää, jos ei vielä nyt lähdetä. Että tämmöinen lohtuullinen sanoma minulla on teille tänäkin päivänä, että luotetaan, uskotaan, pysytään siinä Herran johdatuksessa ja Pyhän Hengen virroissa. Kerta ne on semmoisia asioita, jotka pitää meidät oikealla lentoradalla niin sanotusti. Ja me ei tiputa sieltä, ihan oikeasti me ei tiputa sieltä, vaikka välillä tuntuu siltä. Ja kyllä me voidaan joskus tipahtaakin, mutta me saamme noista takaisin.
Että tämmöisiä lohduttomia ajatuksia mun päässä pyörii ja tämmöisiä näköaloja, isoja kuvia, kun mä oon monta kertaa sanonut, että mulle Raamattu on semmoinen, että mä niinku näen hirveän paljon kuvina ja semmoisina niitä asioita, että mulla on aina semmoinen tietynlainen filmi menossa, kun mä katson niitä asioita, mitä Raamatussa puhutaan. Se on aika mielenkiintoista, kun ne lähtee elämään. Katselen niitä kuvia. Mä oon aina ollut semmoinen, että mä näen asioita vähän eri tavalla varmaan kuin joku muu, mutta pidetään kiinni siitä tulevaisuudesta, mikä meitä odottaa. Ja pidetään kiinni tiukasti Herrasta. Ei anneta silloinkaan periksi, kun tuntuu, että nyt tuli seinä vastaan. No silloinkin, kun tuntuu siltä, että ei ole mitään toivoa, niin siellä on toivo. Siellä on toivo, siellä on valo. Ei ole niin pimeää, etteikö se valo sieltä näkyisi. Ja yhden laulun ainakin tähän loppuun. Näitä vanhoja lauluja, mitä mä yritän pitää hengissä. Katsotaan, miten akan käy. Teille runsasta siunausteista lentokykyä. Kiitos teille tästä. Rukoillaan vielä tähän loppuun yhdessä. Isä, kiitos siitä sanasta, mitä me tänään ollaan kuultu, ja Herra, kaikesta tuosta opetuksesta. Herra, kiitos siitä, että sä todellakin lasket Pyhän Henkesi meidän arkielämään niin, että me voidaan jättää ne surut ja murheet ja huolet sinun kannettaviksesi niin, että me todella voitaisiin olla vapaita, Jeesus, sinussa.
Herra, kiitos siitä, että sä näet meidän rukousaiheemme ja tiedät meidän sydämemme kaipuu. Kiitos Jeesus siitä, että siunaat Jeesus meidän arkipäivämme ja autat meitä niin, että me voitaisiin olla sinun kotkiasi, jotka me ollaan todellakin liidellään tuolla ja saadaan sillä tavalla osoittaa Jeesus sinua, kertoa toisille siitä vakaudesta. Syntiä anteeksi saamisesta sinun kauttasi, että se evankeliumi saisi mennä eteenpäin. Herra, siunaa meitä jokaista tänä päivänä. Jeesuksen nimessä. Aamen. Lauletaan tähän loppuun vielä yhteinen laulu. Meitä on tänään säästänyt Soile Salminen. Ja tämä meidän viimeinen laulu on kiitoslaulu. Se on 515.